siitä saatiinkin ensimmäinen suoritus liikkeelle. Eli kilpailun suoritus alkaa pujottelemalla etuperin nuo hiekkasäkit ja sitten mennä tuonne labyrinttitehtävään noilla trukkipiikeillä ohjaamaan tuota labyrinttiä. Se on aika yksinkertainen tuo labyrintti muodoltansa, mutta tietenkin koneella tehtynä se on omat haasteensa, että saadaan suoritus tehtyä. Eli tuossa kisakuormaajassa on normaalisti tietenkin tuo pitkittäissuuntainen kallistus jokaisessa avantissa luonnollisesti. Ja sitten tähän meidän kisakuormaajan on lisätty tämmöinen 360 astetta pyörivä pyörittäjä, jolla saadaan myös tuo sivukallistus aikaiseksi. Siinä hienosti kuljettaja meneekin labyrinttiä eteenpäin. Tosiaan siellä on tennispallo, joka kulkee tuota puusta tehtyä labyrinttiä ja sen lopussa on yksi kolo sitten, mihin pallo tulisi saada. Suoritus toistaiseksi näyttää erittäin mallikkaalta. Otti maahan kiinni. Ja luonnollisesti tässä tuomarit katsovat seuraavan suorituksen virheettömyyttä, mutta myös sitä, että karvanen pallo ja karvanen alusta kitkaa. Vaaratilanteita. Ajatuksena olisi, että tuota lavaa ei jouduta kolisemaan tuohon maahan tuossa suorituksen aikana. Sitten tämän pujottelun päätteeksi kilpailija peruuttaa saman pujottelun takaperin tuohon maaliin ja sitten saadaan suoritus aika selvä. Sieltä vielä viimeisen hiekkasäkin kiertäminen ja kun tuo kuormaajan perä tulee tuosta maaliportista läpi, niin aika katkeaa ja se oli 121 sekuntia eli 2 minuuttia 1 sekunti Hannes Mäenpää Avatsentin Keski-Suomen karsinnoista. Mallikkaasti ajattelu kohti tuota labyrinttiä. Ja siitä otetaan labyrinttiperitrukkiliikkeihin siirtämään palloa labyrinttiä pitkin kohti tuota maalikoloa. Kuljettaja saa nostaa tuon labyrintin maksimissaan tuohon olkatasoon, jolloin saa vielä saavutettua. Se todennäköisesti näkee kilpailija paremmin, kun se on hieman valtaosan alapuolella, niin hänellä on paras näkemys tuon pallon kulkemiseen tuolla pelissä. Pallo liikkuu mallikkaasti labyrinttiä pitkin kohti ratkaisua. Ollaan jo todella lähellä. Voi olla haastava noin. Ja sitten lasketaan hallitusti lava takaisin seuraavaan kilpailijaa varten ja peruutetaan kohti maalia. Sähköisessä kuormaajassa on 3 nopeusaluetta, mutta koska täällä on tekijämiehet ja naiset paikalla, niin useimmat kilpailijat käyttävät tuota nopeinta aluetta tässä kilpailun suorituksessansa. Ja siitä kello pysähtyy, sakattaa täysillä tuolla sisätiloissa. Ja siitä seuraava vauhdikas suoritus liikkeelle Timo Jarmusen toimesta sitten kohti tuota labyrintin pyörittelyä. Tuossa labyrintissa on tietenkin kuljettajan valittava tarkkuuden ja nopeuden välillä semmoinen sopiva kompromissi, jolla saa tuon labyrintin suorittaa mahdollisimman tehokkaasti. Sen jälkeen kun pallo on kulkenut tuon radan läpi kuljettajan toimesta, niin saadaan peruutettua. Lasketaan lava takaisin alas ja
pujottelu tätä maalia kohti. Sieltä hienosti tulee ja vielä sitten viimeisenä tuohon maaliin tulo. Noin! Ohjaajaksi saatiin 9 energiavarastoissa on saman Avantin Optipen teknologia. Ja seuraava kisasuoritus onkin jo täydessä vauhdissa. Tuomo Halkasaari Avant Center Pohjanmaan karsinnoista. Pujotteli näyttävästi tuon alun ja seuraavaksi on tuon labyrinttipelin vuoro. Tuomarimme Lates Salstek ja Steffen Seltuus katsovat tarkalla silmällä suorituksen oikeellisuutta. Eli aikasakkoja saattaa saada, jos tuota lavaa volisuttaa tuossa käännössä maahan tai aitoihin. Ja sitten tietenkin noista pujottelusta tapahtuvista mahdollisista kosketuksista näihin hyökkäsäkkeihin. Sähköisessä kuorma-ajossa niin sanottu käsikaasu, dieselkoneessa käsikaasu eli vaikutettavan ajonopeuteen. Eli ajonopeus valitaan kytkinällä, jossa on 3 asentoa, mutta tuo käsikaasun asento vaikuttaa hydrauliikan tuottoon ja sitä myöskin hydrauliikan nopeuteen. Eli jos kuljettajalla on kovin kovalla tuo käsikaasun eikä hydrauliikan tuottaminen, liikkeet tuolla pujottelussa saattavat olla vastaavasti aika hätäisiä. Mutta siitä tullaan hienosti kohti maalia ja meillä noin riittää, että kuorma-ajan perä rikkoo maalikennon. Siitä hieno lähtö ja pujottelemalla kohti tuota labyrintin ratkaisua. Avantin sähköiset kuorma-ajathan käyvät monenlaisiin töihin dieselkoneiden rinnalla tai korvaavana tuotteena. Parhaimmillaan luonnollisesti ne ovat lähipäästöttöminä esimerkiksi tämmöisissä yleisötapahtumissa, sisätiloissa, eläinten kanssa toimiessa tai monissa projekteissa nykyään varsinkin kaupunkien kuntien projekteissa vaaditaan tietty lähipäästöttömyys tietyltä kuorma-ajalta, jolloin Avant sähköinen kuorma-aja on oikea työkalu siihen kohteeseen. Kisakoneena olevassa Avant 527 on 900 nostokyky, mutta se on erittäin kompaktin kokoinen silti ja helposti sitten peräkadulla kuljetettavissa, joten sopii monille työmaille tehokkaan kykynsä ja kompaktikokonsa ansiosta. Noin labyrintti on ratkaistu ja seuraavana takaperin peruuttaminen kohti maali kennoja ja saadaan kilpailijoita aikaan. Ja vielä viimeinen muikka siitä kerran pitää kertaa eteenpäin, että saadaan perä noin aikaan 118. Ja sieltä lähtikin erittäin vauhdikas suoritus liikkeelle. Sitten mennään pujottelua. Kilpailijan kannattaa ottaa tuo trukkilava tuosta alemmasta trukkilavasta kiinni pöydittävää varten. Hänellä on sen jälkeen parempi näkyvyys tuohon itse labyrinttiin, koska he nousee korkeammalle. Pyritään siihen, että tuossa pyörittelyn aikana tuo lava ei koske maahan eikä noihin aitoihin, mutta pysytään turvallisella puolella. Ja sitten saadaan suoritus tehtyä tuota tavoin perällä takaisin tuonne maali. Noin, pallo saatiin hienosti paikallensa ja sitten tulee vauhdikas pujottelu kohti maalikennoja. Vielä pari kierrosta. Sitten saadaan selkeästi johtoaika 69 siitä
vauhdikkaasti liikkeelle kohti labyrinttiratkaisua. Tuo kuorma-ajassa oleva pyörittäjä lisälaite on erittäin näppärä moneen tarkoitukseen. Sitten on käytetty muun muassa halkohommassa, jos halkohäkki on tuossa trukkipiikeissä, niin 360 ympäri pyörittävällä pyörittäjällä pystyy helposti kaatamaan koko halkohäkkinsä suoraan peräkäyttöön. Labyrintti alkaa kohta ratkeilemaan, jolla on yli vähemmän pallon saamista tuonne maaliin. Sittenhän se menikin ilmeisesti. Vielä jätetään labyrintti seuraavaan kilpailijaan vaikka samalle paikalle, mistä se otettiin. Ja sen jälkeen kilpailijalla on takaperin heiluttaminen pudottelu tänne maalia kohta. Ja vauhdikkaasti joista tuleekin saadaan vielä kuormaa ja maaliin. Noin semmoinen neste, millä myös pystyy akkua ja lämmittämään. On täysin palamatonta. Joka myös osaltansa mahdollisia akkukenno-ongelmia sammuttaa heti ennen kuin ongelma ei saa alkaa. Kennoissa on lisäksi myös erilaisia muita varmistuksia. Yhteensä 3 kappaletta, eli akut ovat erittäin turvallisia käyttää sekä näissä kuormaajissa juuri julkaistuissa sähköisissä Nebuon henkilönostimissa kuin myös noissa Avant Cube siirrettävissä energiavarastoissa. Ja labyrinttiä ratkaistaan parhaillaan Ermiaksen toimesta. Siinä todellakin kilpailijan tehtävänä on viedä tuossa rakennetussa pienessä labyrintissä tuolla tennispalloa käyttämällä noita normaalia Avantin pitkittäissuuntaisia kallistuksia, mutta myös tässä kyseessä kisakuormaajassa lisävarusteena asennettua pyörittäjä, joka tekee tuolle sivuttaisen kallistuksen. Kyseinen pyörittäjä on todellakin tämmöinen 360 astetta pyörivä versio, eli täysin ympäri pyörivä. Avantin katalogista löytyy myös 12,5 astetta kallistava adapteri, samoin 45 astetta kallistava adapteri. Kaikkiin tarkoituksiin löytyy sopiva lisävaruste ja adapteri. Kysykää lähimmältä myyjältä. Ja noin labyrintti on ratkaistu ja seuraavana peruuttamalla kohti maalia. Huomaa, että tää on selkeästi karsinnoista tultuja voittajina paikalla, koska Avantin käsittely on selkeästi kaikilla kilpailijoilla hyvin hallitus. Siinä takaisin käyntiin ja seuraava kilpailija radalle kohti tuota labyrintin ratkaisua. Pyörittävään adapteriin voi laittaa Avantin kellolle jopa 1000 työlaitteen tai sen painavan häkin tai vastaavan. Eli se on erittäin tehokas ja suorituskykyinen lisälaite kaiken näköisiin alan kuormiin. Kisassa käytetty seista on nostokykyltään 900 kiloa, joka tarkoittaa sitä, että se on moneen tarkoitukseen erittäin vahva, kompakti kokoonsa nähden. Ja sieltä tullaan hienosti kohti maalia. Sitten tulee tiukka ja hyvä aika, siitä suoritus alkaa. Vauhdikas pujottelu kohti labyrintin ratkaisua ja
vastaavasti sitten se takaperin kuljettelu takaisin. Siitä tennispallo liikkeelle ja labyrintia ratkaisee. Avantin sähkökuormaajista kannattaa käydä kysymässä myös lisätietoja tuolta sisätiloista meidän myyjiltä ja siellä on myös mallina sekä tuommoinen E727 eli järeemmän kokoluokan kuormaaja ja sitten myöskin yksi semmoinen katteiltaan riisuttu sähkökuormaaja, jos sähkötekniikka sinänsä kiinnostaa, niin näkee vähän pintaa silmään. Ja sieltä tullaan mainiosti kohti maalia ja näyttäisi pohja-ajalta seuraa 50 liikkeelle. Mainittua Avantin sähkökuormaajissa tuo ajonopeuden säätäminen tapahtuu kolmetasoisesti ohjaamassa olevalla vivulla. Perinteinen kilpikonna ja jänis ja välissä ekoasetta. Varsinainen käsikaasu vaikuttaa tuohon työhydrauliikan nopeuteen. Eli kilpailija voi päättää valitsemalla nopeuden sille työhydrauliikalle, niin kuinka nopea tuo vaste tuossa labyrintin käsittelyssä vuorossa on. Ja noin labyrintti oli saatu nopeasti suoritettua ja sen jälkeen tuo takaperin pujottelu kohti maalia. Ja hieno aika sieltä on tulossa vielä viimeinen kurvaus noin maaliin. Ja siitä liikkeelle ja kohti tuota labyrintin ratkaisua. Ja kuten huomaatte, sähköisellä kuormaajalla tämmöisessä yleisötapahtumassa ajellaan, niin se on mukavan hiljainen ja lähipäästötön, joten sopii myös tämmöisiin tilanteisiin. Parhaimmillaan luonnollisesti työkäytössä Avantin sähkökuormaajat ovat sisätiloissa eläimien kanssa toiminnassa ja muissa vastaavissa tiloissa, missä lähipäästöttömyys ja kuormaajan hiljaisuus ovat arvostettavia ominaisuuksia. Myös monet julkiset projektit, julkiset hankkeet vaativat nykyään tiettyä lähipäästöttömyyttä kuormaajilta, jolloin Avantilla on tarjota siihen sekä 500-sarjan kuormaajia että 700-sarjan kuormaajia riippuen nosto- ja työtarpeista. Kuten näistä suorituksista huomataan, useimmilla käytännössä kaikilla kilpailijoilla on Avantin käyttö erittäin hyvin hallinnassa, koska ovat oman alueensa karsinnoissa tänne finaaliin asti päässeet. Ja loppuun vielä tuo takaperin pujottelu kohti maalia. Hieno suoritus on taas seuraavaksi. Ja siitä maaliin. Takaperin kello käyntiin ja pujotellen kohti tuota labyrintin ratkaisua. Kuljettajille on annettu säännöksiä, että jos matkoilla ajetaan tukkipiikit vaakatason alapuolella, niin halutaan, että huomio nostetaan ihan tuolta taivaisiin, koska se tietenkin nopeissa tämmöisissä kisaomaisissa suorituksissa voi aiheuttaa painon ollessa korkealla niin vaaratilanteita. Siellä nopeasti saatiin jo tuo pallo tuonne lähelle tuota. Lopullisesti paikallensa. Noin, sinnehän se pumpsahti ja paikalleen ja vedoltamalla kohti maalia. Ja kun alkaa vastustaan tuo viimeinen, niin se ei mene. Kuljettajat on hienosti tarkkana, ettei tule ylimääräisiä aikasakkoja.
kiertosähköjen olemisesta ja noin. Tomi Savokko. Länsi-Suomen karsinaista. Suunnataan kohti tuota labyrintin ratkaisua. Tässä Avantin jo perinteeksi muodostuneessa SM-kilpailussahan on mahtavat palkinnot. Eli voittaja saa 3 000 € lahjakortin käytettäväksi Avantin tuotteisiin ja palveluihin. Kakkoseksi tullut saa 1 500 € lahjakortin ja kolmanneksi tullutkin vielä 500 € lahjakortin. Palkintojen jako on tämän kilpailun päätyttyä tuolla sisätiloissa siellä meidän päälavalla, eli tulkaahan kilpailun jälkeen seuraamaan myös sitä palkintojen jakoa ja kannustamaan voittajia. Noin, labyrintti on hienosti suoritettu. Sitten Novi lähtee peruuttamalla kohti maalia ja saadaan hänelle suoritusaika. Ja vielä viimeinen kurvia, noin. He pääsevät vähän tarkkailemaan muiden kilpailijan suorituksia ennen ongelmista. Siitä mallikkaan pujottelut kohti labyrintin ratkaisua ja sieltä hienosti ja hallitusti pelikyytiin ja pyörittämään tennispallon labyrintin läpi tuonne kolmoon. Hyvä ja nopea suoritus ja sen jälkeen peruuttamalla kohti maalia ja suoritus näyttää ajankohdassa kyllä erittäin hyvältä. 54-38 ja siitä liikkeelle. Muistutteena vielä, että kaikille kilpailijoille on tulossa noin SM-kisan kisalippikset, jotka ovat kuulevan matkalla tänne, eli tätä pallopassia vastaan saatte lunastaa omanne muistoksi täältä, ettei tarvitse tyhjiin käsin lähteä kotiin. Ja siitä hienosti labyrinttipeliä liikkeelle. Pitkittäiskallistus, mikä näistä trukkipikeistä löytyy tietenkin Avantista luonnostansa. Ja sitten tuohon kisakoneeseen on lisätty tuo kallistusadapteri. Tässä versiossa on 360 astetta ympäri pyörivä versio, jolla saadaan toteutettua tuo sivukallistus. Se on monessa työvaiheessa erittäin hyvä lisä, jos haluaa luistata ojan reunoja tai vastaavia kaupalla, niin tuo kallistusadapterin kanssa se onnistuu. Ja labyrintti on saatu ratkaistua ja sen jälkeen nopea peruuttelu kohti maalia. Ja saadaan sieltä loppuaika. Ja siitä vielä noin maaliin 86 sekuntia. Ja siitä radalle vauhdikkaasti pujottelemalla kohti tuota labyrintin ratkaisua. Avantin sähköiset kuormaajat ovat nykyisin jo 3. sukupolvessa, eli on pitemmän linjan toimijoita näiden sähköisten kuormaajien kanssa. Ja tässä 3. sukupolven kuormaajissa on Overin suunnittelemat ja valmistamat akut, jotka ovat kustomoitu ajatellen. Avant-konserni on panostanut huimasti tuohon sähköiseen kehittämiseen. Meillä on näiden sähköisten kuormaajien lisäksi myös uudet sähköiset Nebuon henkilönostimet,
ja sitten Aman Cube siirrettyjä energiavarastoja, joilla työmaalle saa sähköön sinnekin, minne johdot eivät ylety. Ja sieltä nopea pujottelu takaperin. Hieno aika tulossa ja siitähän se suoritus lähti liikkeelle. Kohti tuota pujottelun jälkeen tuota labyrintin ratkaisua. Tuo ajonopeuden lyhytpelikan säätö, tämmöinen niin sanottu käsikaasu, mikä ehkä on hassu termi sähkökuormaajien yhteydessä, niin se vaikuttaa tuohon työhydrauliikan tuottoon ja sitä myös vähän tuon tukkipiikin ja pyörittäjän työnopeuteen. Tarkalla silmäkäsikoordinaatiolla noin liikkeet on erittäin hallittuja myös niin sanotusti täydellä kaasulla. Ja sieltä tullaan perustamalla kohti maaliviivaa. Vielä yksi kierros siitä hilkäsäkkien ympäri ja noin. Ja sieltä nopea lähtö pujotteluun ja kohti tuota labyrinttipelin ratkaisua. Siinä tosiaan tuo kilpailunjohtaja on käyttänyt luovuuttaan ja iltapuhteina rakentanut meille tämmöisen labyrinttipelin, jota kilpailijat tuolla sähkökuormaa ja siinä olevaa lisälaitetta ja tämmöistä pyörittäjää hyväksi käyttäen pystyvät ratkaisemaan. Ja vielä saadaan pallo pudotettua tuonne maaliin. Noin, se putosi kolmolla. Ja sitten takaperin pujottelu kohti maalia. Vielä suoritus tulollansa. Vielä yksi, mutta tuohon ja noin 62-32 ja puhdas suoritus. Hienoa.